No niin, kerrotko mitä siinä tapahtuu? Joo, eli tässä on meneillään tämmöinen, mitä me sanotaan protonijalkapalloksi. Ja havainnollistetaan sitä, miten CERNissä tapahtuu näitä törmäyksiä siinä LHC-törmäytimessä. Eli nyt täällä molemmissa laidoissa näkyy pullo, jossa olisi vetykaasua. Ja protonit on tuon vetyatomin ydin. Eli vetykaasusta me voidaan erottaa protonit. Sen jälkeen ne pannaan siellä kiihdyttimessä kiihdytinrenkaaseen. Todellisuudessa rengas on 27 kilometriä pitkä ja 100 metriä maan alla. Ja siinä annetaan vauhti näille protoneille. Ja sieltä ne tulee, mitkä tässä jalkapallossa näkyy tuossa lattialla. Ja tämä alue itsessään sitten havainnollistaa sitä CERNissä olevaa mittausasemaa. Eli sen renkaan varrella on 4 mittausasemaa, joista jokainen on semmoisen 4-5-kerroksisen talon kokoisia. Ja sen mittausaseman keskellä nämä protonit törmää. Ja se on tässä jalkapallossa sitten tavoitteena saada aikaiseksi. Nyt tuossa on aika hienon näköinen törmäys onnistunut. Ja mitä tuossa kuvan keskellä taustassa näkyy, niin se on ihan todellinen poikkileikkaus yhdestä niistä isoista kokeista, nimeltään Atlas-kokeista. Ja nämä kuvat, mitä näkyy, niin ne on todellisia mitattuja hiukkasreaktioita. Siinä kuvassa näkyy noita viivoja. Ne viivat on, jokainen niistä on varatun hiukkasen rata, joka on syntynyt siinä törmäyksessä ja se mittalaite on tallentunut. Ja sitten niitä törmäyksiä tapahtuu käytännössä katsoen miljoonia kappaleita sekunnissa ja niitä tallennetaan ja sitten analysoidaan tilastollisesti ja siitä saadaan sitä hiukkasfysiikan tietoa kerättyä.